Hei, mun nimi on Jussi ja tervetuloa seuraamaan videota. Mä oon vasta valmistunut farmaseutiksi ja mä haluaisin kertoa teille muutamasta seikasta, miksi hakee Helsingin yliopistoon opiskelee farmasiaa. Tää video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Helsingin yliopiston kanssa. Eli tosiaan hei täältä Levin keväthangilta. Mä lähdin tänne Kittilän kautta Leville tekee toisen apteekkiharjoittelun ja valmistuin sitten farmaseutiksi. Mua on siunattu tämmöisellä ilta-auringolla täällä Levin rinteillä, joten mikäpä parempi aika mulle kertoa teille vähän näistä aiheista. 1. Farmasia. Jos sua kiinnostaa kemia ja biologia, niin kuin mua kiinnosti lukiossa, mä varsinkin kiinnostuin solubiologiasta, biologia 2 kurssi muistaakseni, ja se teki itse muuhun vaikutukseen. Jos sua myös kiinnostaa laaja-alaisesti terveydenalan ongelmat tai tällaiset tulevaisuuden tutkintonimikkeet, niin farmasia voisi olla sun juttu. Mä tykkään farmasiasta siksi, että opinnot oli mielenkiintoisia, työllistymiskaala on laaja ja etenkin työllistyminen on suhteellisen varmaa. Mä aion ainakin lasketella talvisin vähän siellä sun täällä. Tää tulee sopimaan mulle. 2. YFK. Yliopiston farmasiakunta järjestää paljon tapahtumia opiskelijoille. Ja mä ainakin viihdyin. Miten mä kuvailisin YFK:n toimintaa ja meininkiä, niin mä sanoisin, että yhteisöllinen. Ja vaikka sä et tuntis sieltä ihan kaikkia ja näin, niin sä löydät sieltä kyllä oman porukkas, kunhan vaan rohkeasti menee tapahtumiin ja tutustumaan uusiin ihmisiin. Etenkin ensimmäiset opiskelijaviikot tuutorina oli ikimuistoisia. Toivottavasti teille tulee olemaan yhtä hyvät tuutorit. Tässä muutama YFK-järjestämä tapahtuma. Itelle jäi ainakin mieleen päällimmäisenä farmasian risteily, vuosijuhlat ja aika monet sitsit, mutta en osaa sanoa nyt parhaita. Kämpän hankkiminen voisi huolestuttaa jotain, kuka haluaisi opiskella Helsingissä. Tässä 3 neuvoa kämpän etsimiseen Helsingistä. Ensimmäisenä HOAS. Heillä on paljon kämppiä Helsingissä ja sitä pitää hakea ajoissa. Ja vähän voi joutua jonottaa, jos haluaa esimerkiksi yksiön. Sitä kautta mä sain mun ensimmäisen kämpän Viikistä ja Viikki noin asuinsijantina muutenkin voi olla mahdollisesti vähän halvempi kuin muualla Helsingissä. 2. Osakunnat. Liity rohkeasti osakunnan jäseneksi, jos menet opiskele Helsinkiin noin yleisestikin ottaen. Ja osakunnilla on kämppiä. Mä sain Keski-Suomen osakunnalta kavereita, iloelämään ja kämpän. Ja 3. Helsingin kaupungiltakin voi saada kämpän. Mä oon tykännyt tosi paljon mun ajasta täällä Kittilä kautta Levillä harjoittelussa olemisesta ja tässä lopuksi vähän parhaita paloja. Ehdottomasti kohokohta oli saada tutkintopäätökseen toisen harjoittelun loputtua. Minulla alkoi loma. Laillistuminen tuli Valvirasta yllättävän nopeasti ja toi minulle myös suurta iloa. Ammattikortti tilaukseen vain. Suuria haaveitani oli päästä splitboardaamaan ja pääsin Pallakselle farmaseutti Aapelin ja proviisori Mikon seurassa. Sain paikallisen Snowvillagin tietäjän näyttämään Ylläksen nähtävyyksenä tunnetun kohteen minulle. Olipahan siellä myös jääliukumäkikin. Kavereita sai, kunhan vain meni paikkoihin ja tutustui. Ja tulihan sitä aika härkä määrä lumilautailtuakin. Kiitos Helsingin yliopistolle mulle näiden videoiden mahdollistamisesta vuosien varrelta. Mulla löytyy useampikin video farmaseutin tutkinnasta, joten tervetuloa tsekkaamaan ne kaikki.